vähän roosaa. Niin. Hanki kantaa sen kun kantaa ja ketä kantaa. Mutta tietenkin nämä keväät saattella. Luonnossa on ihania. Oli puhe, että mennä taimikkoon, mutta ei mitään. Tätä löytyy niin mielenkiintoinen kohde ja tavallaan jatketta tulee äskeiselle kohteelle, kun oltiin taimikossa. Niin meillä on tämmönen jytäkkä, tosi hyvä kasvunen harvennettu kuusikko tässä vieressä, mutta Jouni Toppi, kerropa historia. Joo, meillä on tässä tämmönen kakkoskehitysluokan kuusikko. Pituus ehkä joku 13 metriä. Ja semmoinen historia joskus vuonna 2000, eli 5-16 vuotta sitten, on tähän tehty taimikonhoito. Ihan omakätisesti jopa sen silloin tein. Ja tein tietysti semmoisen näin jälkeenpäin ajateltuna hölmöivä, että siinä oli vielä pitempää tämä koivua ja en raskinut kuottoon niitä koivuja poikkeen, eli tuli semmoista kahden kerroksen mehteen. Alla oli kuusta ja vielä oli pitempää tämä koivua. No ei se ehkä sitten ihan niin pöljä teko ollutkaan kuin voisi kuvitella. Tästä joskus 5 vuotta sitten hakattiin se koivu pieltä poikkeen. Ja melkein 100 mottia lähti hehtaarilta jo koivua, eli suattiin harvennustuloja. Innokas mätähoitaja kun on, niin me tupsaatettiin tähän vähän lannoitteet tätä. Ajettiin tämä vähän meni sitten, kun on niin tummupuvat neolaset ja pitkät kasvut. Joo, semmoinen 100 kiloa typpeä ajettiin hehtaarille, eli lannoitteena noin 500 kiloa hehtaarille. Ja tässä kun on vähän rehevä mua, niin semmoista lannoitetta, jos on booria mukana, ettei vaan tule sen typeen matkassa boorin puutosta. Ja nyt meillä on tässä, sanoisinko, verrattain hyvän näköinen kuusikko. Kasvu on lohistaa ihan hyvällä vuosikasvulla ja tiheyttä on riittävästi niin kuin niät. Ja ei muuta kuin odotellaan, että päästään toisen kerran harventelemaan. Ja sitten tulee jo harvennuksessa tukkipuuta, se on selvä asia. Mutta tässä on mielenkiintoista se, että kun me olimme hetki sitten tuolla kuusen taimikossa, niin siitä 20 vuotta eteenpäin niin tilanne on tämä. Siis samalla maapohjilla suurin piirtein. Niin, toivottavasti tuo kuvio, missä äsken oltiin, niin on aikanaan sitten tämän näköinen. Tai kenties vielä parempi. Ja tämähän on aikanaan perustettu samalla tavalla kuin tuo äskeinen, niin eli on tehty ojitusmätästys ja sitten on mättäisiin istutettu kuuset. Se ei kyllä huomaa, että täällä on vieläkin näkymän tuosta mättäessä, että tuolla kun tämä ojitusmätästys tuli muokkausmenetelmänä vallitsevaksi, niin silloin tehtiin tosi isoja mättäitä ja se näkyy oikeastaan tuosta metsiköstä vieläkin. Joo, sen hyvä puolihan on siinä, kun varsinkin tämmöisellä kohteella, kun ollaan ei nyt rehevimmällä mahdollisella, mutta kuitenkin suht rehevällä kasvupaikalla, niin ne taimet on suojassa siellä mättäessä tuolta heinältä ja vatukolta, joka sinne vääjäämättä kasvaa. Ja tietysti mätäs on muutenkin hyvä, taikka luo hyvät kasvuolosuhteet sille taimelle. Eli se siinä on lämmintä ja torjuu näitä tukkimiehen täyttä ja kaikkea mahdollista. Paljonkohan tuossa olisi kuutiota tällä hetkellä? Kyllä, siinä varmaan kuule hyvää matkaa 100 kiintoa hehtaarilla. Mä menisin tarjota 135 kuutiota. Se on pohjapinta-ala noin 20. Sinä olet sen verran kokeneempi kollega, että se voi sinun sormirelaskooppi antaa äkkiäkin semmoisen tulokseen. Niin en ruppe intämään. Joo, ja sitten niitä harvennustuloja tai motteja, paljonko tästä on hehtaarilta. Ne oli ne koivut siellä ja sitten on kuusta tullut harvennuksen. Niin lasketaanpa paljonko tämä on tuottanut kuutiota nyt tähän reiluun 30 vuoteen. No jos sieltä on se 100 mottia lähtenyt hehtaarilta, niin sen kantohinta on ollut vähän toistakymppiä. Niin sanotaan, että 1300 euroa hehtaarilta. Siihen haarukkaan se asettuu kyllä. Että ei mitään niin suuria tuloja vielä, mutta puustoarvo? No siellä, jos siellä on se 135 kiintoa hehtaarilla, niin sehän nyt on vielä kaikki kuitupuuta, se on selvä asia. Niin arvokasvuhan tässä on niin kuin seuraavan 10 vuoden aikana huima, koska
melkein kaikki on vielä kuiturunkoja. Mutta kun se ensimmäisen kerran hyppee tukiksi, niin siinä vaiheessa ne tulee iso arvonnousu metikköön. Ja niin jopa kolminkertaistuu. Jopa kolminkertaistuu. Ja tietysti se siinä niin kauan kuin se mehtä on kolmoskehitysluokka, eli tämmöinen varttunut harvennusmehtä, niin se arvokasvu on suurinta. Joko sinä saat laskettua paljon kuin se tämän hetken metsikö puustoarvo nyt on sillä kuitupuun hinnalla? No kyllä mä että sitten se me ollaan siellä 2,5-3,000 euron välissä. Nyt kun se on järeytynyt siitä ensiharvennuksesta, niin tietysti kuitupuunkin hinta on noussut. Että jos ajatellaan se ensiharvennuksessa on siellä vähän toistakymppiä, niin kun se puu on järeempää, niin senkin arvo nousee. Et mä nyt laskin vajalla 20 tässä tuon kuitupuunkin arvon. Arvokasvu se on edessä päin, mutta kun Jouni, sinä olet metsätilaa kauppoja tehnyt ja kiinteistökauppoja tehnyt, myynyt ja ostanut, niin paljon se tämmöisen hehtaari nyt sitten olisi tuolla vapaassa kaupassa? No kyllähän tänä päivänä kysyntää on metsätiloille enemmän kuin on myyjiä ja metsätiloihin on pääomittunut muitakin arvoja kuin puun tuotannollisia arvoja. Et siellä on virkistysarvoja ja ylipäätään metsää käytetään niin kuin tavallaan turvaamaan muista sijoitusmuodoista kertyneitä voittoja. Eli katsotaan, että mehtä on semmoinen turvallinen sijoituskohe ja nämä seikat on tehnyt sen, että tavallaan se metän hinta on vähän karannut käsistä verrattuna semmoiseen puuntuotannolliseen arvoon. Mutta kyllähän tämmöisen hinta siellä sanotaan, että 2,000–3,000 euron välissä on tuolla vapailla markkinoilla. Kaunista on kaipausta kantaa, kun kohde sen on koti kaukainen. Hän ei voi nähdä kotirantaa, voi tietää ikävän sen parhaiten. Sinne vain nyt kaipaan, mistä lähdin pois. Sinne vain mun missä parhaat muistoni ois. Jospa saisin taas olla siellä, käydä riemuiten pihatiellä. Kotiportista sinne mennen kuin lapsena ennen. Syömme säin kuin kyyneleisin silmin, mua kutsut kotijärvi rantamaan. Ylläs taivas purppuraisin pilvin, mua pyrki satumaan kantamaan. Jospa vain mä niin kuin muuttolinnut nuo, lentää noin, nyt voisin kodin armaimman luo. Jospa saisin taas olla siellä, käydä riemuiten pihatiellä. Kotiportista sinne mennen kuin lapsena ennen. Aina olet synnyn seutu armain, vaik niin on välillämme. Syömme säin on paikka aina parhain, sun vertaista se ei maailmassa lie. Arvo sun, mä tunnen synnyn seutunut, luotas pois, kun olen kauan näin viipynyt. Jospa saisin taas olla siellä, käydä riemuiten pihatiellä. Kotiportista sinne mennen kuin
lapsena ennen. Metsolan metsäkoulua jatketaan. Metsolasta tietenkin ja täällä pienkone huollossa ollaan. Ja tässä on Jounikassa vähän vängetty, että sitä saadaan huollosta, kun ennen opetettiin ne päivittäiset huollot, viikoittaiset huollot, kuukautishuollot ja vuosihuollot ja kaikki mahdolliset, niin nyt on sahakalusto on niin paljon kehittynyt, että tämäkin asia on tosi paljon muuttunut. Eipä siinä oikeastaan niin kuin isompia päivittäisiä huoltoja. Puhtaana pitää huolehtia, että ilmansuodatin on puhas. Laippa suopi öljyä ja terän tietysti pitää terässä, niin. Silloinpa se koneen pitäisi pelittää. Ja tankata pitää muistaa. Niin, sekin vielä. Ihan sitä ei ole vielä automatisoitu. Joo. Mieleksi se saa ilmoittaa sen, että kun nyt on polttoaine alkaa olla lopussa? No kyllähän sen kääntijäännistä huomaa, ja tässäkin sahassa, niin kuin huomaa, niin tuolla polttoainetankissa on tuommoinen läpinäkyvä luukku, että pystyy sieltä kahtamaan, että paljonko on polttoainetta. Joo, tuokin vielä. Sinunkaan sahassa ei ole tämmöistä. Ei minun sahassa tuollaista. Ne on niitä 242 ja vastaavia ne minun sahat. Joo. No, mistä me nyt lähdetään liikkeelle tähän? Sahaan tutustutaan niin kuin sillä tavalla, mitä jokaisen pitää sahasta tietää. No minä luulen, että se ketjun terävyys on se suuri ongelma, jonka ihmiset kohtaa. Eli saha ei pure. Ja voitaisiin vähän katsoa, että miten se saataisiin teräväksi. Ei viilata, mutta terotetaan saha. Selvä, siis ei viilata, vaan terotetaan. Joo, tuo oli hyvä. Eikös ne ole vähän niin kuin kaksi? Ne on kaksi eri asiaa ja nyt sitten Jouni laittaa tämän ruuvipenkkiin. Joo. Kyllähän se monen kotoa tällainen löytyy. Että, ja valoakin täytyy olla jonkin verran. Jos ei luonnonvaloa ole, niin sitten keinovaloja. Siihen Jouni sitten istahtaa. Ja työkalu on viila ohjaa. Ja minä itse käytän tämmöistä, puhutaan rullaviilaohjaamista. Eli tässä on tämmöinen läpykkä, jossa on kaksi rulloa. Ja tällä saadaan kaikki viilaskulmat niin kuin kerralla oikeiksi. Ja joka ikisestä hampasta saadaan samallaan. Vaikka sinä olet ammattimies, niin sinä käytät tätä työvälinettä. Ehdottomasti. Se on vähän sama asia, niin kuin jos kirvesmies sanoisi, että minä sitä en poika tarvitse vatupassia, että minä osaan talon tehdä suoraan ilmanne. Tuolla meni läpi, kyllä. Mänkö. Osuja uppos. Kyllähän se tietenkin näin on, että ihmisen silmä on ihmisen silmä. Ja, joo, siinähän sä oot asettanut sen viilaohjaimen nyt siihen teräketjun päälle. Joo, se on, sitä ei oikeastaan pysty vierin laittamaan. Paketissa on hyvät ohjeet, tai jos ostaa jostain ammattiliikkeestä, niin ne kyllä siellä neuvoo, mitäkin se laitetaan tuohon. Ja muuta sinne ei oikeastaan tarvitse muistaa, kun muistaa aina löysät ottaa pois. Eli niin kuin huomaat, niin tämä vähän mulukkas on tässä tällä lailla. Eli ketju niin. Suhteellisen kireälle. Ketju kireälle ja kääntää tuosta ohjaamista löysät aina niin kuin samalle puolelle. Minä käännän sen niin kuin omalle puolelle. Eli tuet tavallaan. Tuetaan kyllä. Toisella kädellä kyllä. Sitten. No niin, otetaan. Katsotaan, minkälainen sitä tulee. Ja nyt on tietysti niin kuin muistettava se, että kun meillä on eri jakoisia ketjuja, eri kokoisia ketjuja, että meillä olisi aina oikein kokoinen viila. Ja tuossa vastaavasti tuo viilaohjaan, että se on niin kuin eri ketjulle aina erilainen. Ja sitpä minä rupean tätä viiloa. Jos kuuntelet tuota ääntä, niin siitä kuuluu semmoinen tasainen jurina. Silloin kun se on teräinen. Joo, ja silloin sinä tiedät, että se viila myös purroo tuota hammasta. Että jos myö viilataan tällä lailla näin. Niin äänestä kuulet, että niinku oikeesti ei tapahdu mitään. Viila kyllä liikkuu, mutta hampaista ei lähde raatoa pois. Eli tarkoitus on ottaa siitä vähän raatoa pois. No, pitkä työntäjä. Mä oon työntämällä jo. 4.
kertaa olet joka hampaasta ottanut yli saman verran. Sinä laskit. Laskin. Joo. Minä en itse asiassa laskenut, mutta se on varmaan lihasmuistissa joku. No joo. Kyllä on mennyt tarkkaan ottaen 4. Niin, tuosta päältäkinhän se kyllä huomaa, kun siihen tulee se jäyste sieltä. Että se on se leikkuu kohta tosi terävä. Kyllä. No aika nopeastihan tuo käy, että tuota. Ei tässä kauemmin, että tässä on semmoinen ketju, jota ei ole vielä mihinkään kiveen tai raataan sahattu, että siitä joutuisi enämpi viiloomaan, että tämmöinen ihan normiterotus. Tämähän ihan käy sitten tavallisesta Matti Meikäläiseltäkin, kun tuolla se apuvälineen homma, niin. Ei tässä ole mitään ongelmia. Kaikki naiset kaupungin. Mä Inarista Hankolta aivalsin. Ja naisia mä illoin nauratin. Ei ihme, kun mä katson sua en nauramatta olla voi, jos tuoja sinut loi kuvakseen, se hieman kyllä tunaroi. Iskuni on nopea, sä kyllä tiedät sen. No eihän olla vielä kokeillut. Terveyttäs kovin kauan kohta takaa en. Älä suutu harva naamallansa naurattaa. Ilmeilläsi kuuluisuutta väkisinkin saa. Mä kasvojasi uuteen asun kohta muovailen. Älä nyt leikistä. Mieletön, mieletön maailma, aivan murhaan tässä riidellään. Mieletön, mieletön maailma, naiset saadaan kyllä riittämään. No hyvä on, hyvä on. Mut ensimmäinen kuuluu mulle, hyvä. Sitten sulle, jos vain joku tulla uskaltaa. Kumpi voittaa, voithan koittaa, naiset hommat itse päättää saa. No kuule Esa, anteeks anna, taisin panna omiani hiukan puheisiin. Samat sanat puhuin liikaa, yhtä piikaa kerran saatoin saunakamariin. Mieletön, mieletön maailma. Harvoin täällä totta puhutaan. Mieletön, mieletön maailma. Taisi alkaa korvat heilumaan. Meillä varmaankin on kulma yhteinen. Ei tyttöjä me saada koskaan mukaan. Kaikille mä tunnustan nyt suoraan sen. Ei meitä taida huolia kai kukaan. Siis meillä varmaankin on pulma yhteinen. Ei tyttöjä me saada koskaan mukaan.